No niin, se on taas tullut aika edistää tuota saunaprojektia ja viimeksihän me tehtiin tälle saunaikkunalle tämä karmi ja sitten myös restauroitiin tämä vanha juna-aseman oka. Ja siitä tuli tämän näköinen, mutta nyt voitaisiin tehdä sitten vesikattorakenteita tuohon saunaan, että hyökätäänpä siitä sitten suoraan tuonne pihalle hommiin. Tuossa tuli sitten tilattua vähän puutavaraa tontille ja välistä on jo vetänyt tuohon saunaan menevää lankkutavaraa ja lautatavaraakin. Tässä on myös sitten mukavuussiipeä varten puuta. Ja tänne puolelle tuli blokattua vähän tuommoista parempilaatuisempaa, että niistä voisi miettiä jalostavansa jotakin karmia ja ehkä poka-ainestakin. Että katsotaan mitä niille keksitään, mutta ne on tuossa nyt omassa pinossa ihan sitä varten. Ja aloitan nyt sitten nämä hommat tästä tekemällä kattotuoliaihioita ja tässä ei nyt varmaan tule löpisemään nyt hetkeen mitään, että antaa näiden niin sanotusti kuvien puhua sanojen puolesta. Tässä vaiheessa mä merkkaan noihin kattotuoliaihioihin noiden alaparteiden paikat, niin voin ne kiinnittää paikoilleen ja nämä kattotuolit on sitten valmiita nosteltavaksi tuonne ylös ja kiinnikkeitä voi sitten laittaa lisää jälkikäteen.
Seuraavaksi mä teen sitten noihin päätyräystäisiin nämä poikaset, eli semmoset tuet, jotka tulee näistä viimeisistä kattotuuleista, niin askarrellaanpa niihin semmoset. Näihin tulee nyt 4 per pääty, eli 2 per lape sitten aina pääryssä. On sen verran lyhyt tämän lapeen mitaltaan.
kiinnikkeitähän näihin kattotuoleihin nyt tarvii lisätä vielä reippaasti, että ne sitten kestää ja pysyy. Ja tämä nyt sitten, kun tämä hirsirunkohan ei ole millään tavalla suora täältä yläreunasta, niin sitten passailin korotuspaloilla nämä, että ne on sitten kutakuinkin samassa korkeudessa ja suorassa. Sitten kulmaraudoilla kiinnityksiä ja niihinkin noita kiinnikkeitä totta kai lisää vielä, että tämä on vielä kesken. En sitten oikein tiedä, että pitäisikö näihin vielä lisätä tällä lailla vinotuet jokaiseen, että onko se yliampuvaa, tarviiko se niitä. Haittaa niistä nyt tietenkään ei ole, mutta voisihan siihen joku laudat kyllä naulata kiinni. Nyt alkaa olla katto vihdosta viimein sillä mallilla, että tähän saa ihan tämmöisen jopa suht asiallisen sadesuojan päälle. Tätä ennen nuot seinät pääsi aika pahasti kastumaan, kun oli vaan pari hirttä tuolla poikittain päällä. Mutta nyt on kattotuolit ja pari poikittaista lautaa, niin pysyy pressu tuolla lailla, että siinä on hyvä kaato. Että ainakin suurin osa vedestä nyt päätyy sitten muualle kuin tuohon karmiin. Näihin kattotuolin päihin olisi ajatuksena saada semmoiset viistot, kulmat, tulisi ilmettä, mutta en nyt sitten tiedä, että jättäisikö siihen tähän hiukan suoraan ja laittaisi pienen ottalaudan vai mitenkä sen sitten siitä lopulta toteuttaisiko. Tuohon tulee tuo raakapontti päälle, niin siitä vasten voi sitten ainakin pistää tuon tippareunan kattohuovasta. Ja täytyy nyt vähän funteerata tätä, että mitenkä tämä, se olisi kiva, jos sahaisi nämä päät vinoon, niin se olisi paljon ilmeikkäämpi kyllä, tai versus se, että ne on ihan vaan suorat päät ja ottalauta siinä. Ei sekään huono ole, mutta saisi nyt tähän jotain persoonallisuutta sitten tehtyä. Ja tuolla nyt sitten, kun on nämä poikaset, niin en ole ihan varma vielä, mitenkä tämän sitten tästä toteuttaisi, että se olisi tarpeeksi vahva sitten, kun pitkät räystäät olisi nyt ihan hyvät olla, että tuosta ei hirveästi haluaisin lähteä näitä päitä lyhentelemään. Siinä taisi olla joku tommonen 40 senttiä reilu, tai ehkä 40 senttiä näin päin, ja näin päin onkin sitten ainakin 50 senttiä, mutta se saisi kyllä olla kans ihan semmonen reilu tuo ylitys tuossa, ainakin meikäläisen mielestä. Mutta jos tähän on jotakin ajatusta, että miten tämän toteuttaisi tämän nurkan sillä lailla, että kun nyt avoräystäs on tai tulisi, niin olisi sitten ihan semmoinen fiksun näköinenkin, ettei ole mitään häröpuita siinä sitten sikin soki. Eli tähän tulee siis näin päin ne raakaponttilaudat toisiinsa pontissa kiinni ja sitten lähtee vähän tämä viimeisen kattotuolin päältä, että eipä se nyt siinä nyt ihan täysin tyhjänkään varassa ole, mutta jotain tukea siihen tarvitsisi keksiä. Tuollahan on vanhalla saunarakennuksella kyllä tehty ihan näin ja päärakennuksella on mielestäni tai muistaakseni ihan pelkät ruodelaudat tulee ylitse päädystä ja siinä on mitään tukea sitten niiden varassa ja kyllä se on siinä hyvin pysynyt ton 90 vuotta. Tuohon tulee nyt sitten laudoitus tai panelointi, mikä siinä tuleekin, niin sisäkattopinta käytännössä ja tuonne nyt sitten jos jonkinnäköistä eristystä pistää, niin se on sitten näiden palkkien väleissä. Tonne vähän joku poikittaiset laudat sitten reunoihin esteeksi. Siellä saa sitten olla vielä hyvä tommonen tuulettuva tila. No tuostahan näkeekin, että tämä alue kumminkin jää semmoiseksi avonaiseksi, niin ei sitä kannata liian umpeenkasten laittaa. Päätyihin tulee kyllä siis panelointi tai laudoitus ja jonkinnäköiset
tuuletusaukot. Oviaukkoon tarvitsisi tehdä toi ura karaa varten kumpainenkin puoli. Tällähän puolella oli kara, niin kuin tuosta näkee noista vanhoista hirsistä, ja korvaushirsistä nyt vielä puuttuu sitten tossa sattuu olemaan vaarnatapin paikka just sillä kohi, mutta täytyy tosiaan tehdä tuohon se ura ja karapuu, niin pysyy sitten nämä aukotkin suorassa, ei lähde pullistelemaan. Ja sen jälkeen sitten karmin sovittelua. Nyt oikeastaan tämän saunan kanssa sitten seuraava homma on se, että kun tuo katto tuosta kutakuinkin olisi sitä vesikatetta vaille valmis, niin on sillä lailla suojaa sisällä, että voisi lähteä tuohon katsomaan sitä kiukaan kautta palomuurin hormin petiä ja pikkuhiljaa työstää eteenpäin ja sitten voi alapohjaa tehdä ja näin, mutta tämä on nyt siinä vaiheessa, että on aika lailla hyvin aikataulussa, eikä nyt tarvitse lähteä hätäilemään, että varmaankin tässä alkaa nyt isosti sitten tuon mukavuussiiven teko tuohon päärakennukseen, niin tämä saattaa jäädä hetkeksi aikaa sitten tauolle, mutta eiköhän se nyt jonkinnäköiseen saunomiskuntoon sitten saada sinne syys-lokakuulle mennessä, mikä se tavoitekin oli, mutta toki ei ole maailmanloppu sekään, jos ei siihen päästä, mutta on kyllä tyytyväinen nyt itse siitä, että mihin ollaan päästy. Nyt kun on seinät ja katto, niin tosi hyvä tilanne kaikin puoli. Näistä ylijääneistä ja hylkyyn menneistä hirsistä saadaankin mukavasti ensimmäiset kiuaspuut tai klapit. Menee kyllä ihan täydestä. Kyllä siinä nyt vähän voi olla semmoista, mitä ehkä laittaa sivuunkin, mutta aika lyhkäisiä pätkiä toki nämä terveemmät. Nämä on kaikki nämä pitkät semmosia, että rakennuskäyttöön en huoli. On sen verran huonoja. Meni tuonne kyllä siis runkoonkin nyt muutamia semmosia vähän välttäviä, mutta kyllä ne siinä menee sen verran kun tarvii.